4, 3, 2, 1, ajaa. Tervetuloa videoksi rallitiimin mukana hetkeksi muistelemaan ESP-rallispesiaalia. Tämän kilpailuhan ajettiin Kangasniemen välittömässä läheisyydessä. Ralliin oli ilmoittautunut peräti 150 kilpailijaparia, mutta mukaan pääsi vain 120 autokuntaa. Risto Pölkki ja pieni pippurinen Suzuki Fit. Sinähän ajoit tällä autolla myös tuolla Tallinnassa ja olet sieltä kotiutunut tänne kotimaisemiin taistelemaan Kangasniemen rallimestaruudesta, vai kuinka? Joo, me tultiin sieltä sitten muutaman päivän kilpailun jälkeen ja reissu oli mukava, mutta raskas. Ja sijoituskin siellä ilmeisesti aika hyvä. No me oltiin toisena siinä luokassa. No entä täällä sitten, mitenkä tämä pieni pippurinen, sinä olet ajanut aikaisemmin muun muassa golfilla, kuinka tämä pieni auto, tämä on GTI ja tehojakin löytyy ilmeisesti aika reilusti? No tää on 1300 kuutioinen ja N-ryhmäläinen, mutta siinä on niin kuin tehas ilmoittaa 101 hevosvoimaa. Mutta sitä on vähän niin kuin säädetty, että kun näissä saa niin kuin polttoainetta lisätä, mutta ilmamäärää ei saa lisätä. Tässä voi olla ehkä pikkusen enemmän kuin se 101, mutta siitä ei ole mitattu. Ja kuitenkin noin isosten joukosta pysyy kärkipäässä mukana? No eihän se nykyaikaisten isoja mukana pysy, mutta tietysti kokoiseksi se on kyllä ihan nopea auto. No mikä sinun mielipide on tämmöisestä pienestä rallispesiaaleista ja rallisprinteistä? Onko nämä yleisluokan kilpailijalle miellyttäviä kokemuksia? Kyllä nämä siinä mielessä on mukavia, että se tämmöistä ajoharjoitusta tällä saa hyvin ja ihan yhtä arvokkaita kilpailijana kuin mikään muu hyvänsä. Mutta siinä on sitten se etu, että ei ehkä niin tarkkaan tarvitse valmistautua kuin isompiin kilpailuihin. Kiitos, päästämme sinut keskittymään kilpailuun. Joo, kiitos. Näin olemme siirtyneet itse pikataipaleille. Numerolla 2, Martti Paavilainen, Pertti Paasonen, Ford Escort RS 2000, F-ryhmän auto. Martti edustaa Mikkelin urheiluautoilijoita. Hänen sijoituksensa tänään oli yleiskilpailun 11. Ja luokassaan hän oli 4. Viiden voittajalle vain 55 sekuntia. Taitaa hipoin saapuu numerolla 3 Ari Könönen, Jorma Körkkö, Lanza Delta integraalellaan. Ari edustaa Jyväskylän urheiluautoilijoita. Ja tänään tuli N-ryhmän voitto ja yleiskilpailun 3. tila. 29 sekuntia voittajaa perässä. Numero 4. Tuomo Latvanen, Rauno Pekkola, Lanza Delta HF4VD, Spare Part Racing tiimin ilmoittamana. Ari Paanala numerolla 5, parinaan Timo Rossi, autona Opel Manta 2.0e, putkiasennus A. Hiljanen on ilmoittajana, auto on A. Ryhmäläinen luokassa 3. Ja Ari on parantanut koko kevään kilpailulta. Tänään yleiskilpailun 5. ja A-ryhmän 2. Ari oli voittajaa 33 sekuntia perässä. Heikki Westerlund, Tero Vuoksenturja, Opel Kadett E, GSI. Heikki on Lammin urheiluautoilijoiden edustajana yleiskilpailun 13 tänään.
A-ryhmässä neljäs. Häviten voittajalle minuutti ja 6 sekuntia. Markku Hahtokari numerolla 7, parinaan Hannu Kokko, Ford Escort RS 2000. Markku ajoi varsin hyvin EK1 ja EK2, tuloksena yleiskilpailun 19. tila. Hänet erotti voittajasta ainoastaan minuutti 35 sekuntia. Ja tässä tuo kova vauhti kostautuu ja tuo minuutti 35 sekuntia tulee. Ja yleisön aplodien saattelemana poistui Markku kameramme ulottuvilta. Ja numerolla 9 Jyrki Repo, Timo Nieminen. Mazda 323 4VD. Kaire Kosken Ilma KY on ilmoittanut heidät. Ja varsin selvään voittoon piiskasi Jyrki neliveto Mazdansa. Samoin A-ryhmän voitto oli tänään tuloksen. Puutavaraliike Laijaa Oy:n ilmoittamana numerolla 11. Alpo Kukkonen, Arto Sareen, Lanza Delta HF Integrale, N-ryhmän auto, yleiskilpailun 4. tila, 29 sekuntia voittajan perässä. Numero 12 Risto Pölkki, Pekka Pynnönen, Suzuki Swift GTI 1,3. Risto edustaa Autoliitto Kangasniemeä. Tänään yleiskilpailussa 8. Yksi sekuntia voittajasta, mutta kuitenkin luokka voittoristolle. Audi 84:lla. Jukka Lahti, Aulis Ahonen, numero 17. Jukka edustaa Heinolan urheiluautoilijoita. Tänään yleiskilpailussa 14 tällä A-ryhmän autollaan. Minuutti 8 sekuntia voittajaa perässä. Numero 19 Kari Jääskeläinen. Jorma Revonkorpi, Toyota Corolla 1600, kisapyörä KY:n ilmoittama A-ryhmän auto. Numero 22, Hannu Korhonen, Markku Malinen, Volkswagen Golf 17 GTI, Rautalammin Kone KY:n ilmoittamana A-ryhmän autolla, yleiskilpailun 12 ja 55 sekuntia voittajaa perässä.
taiteilee numerolla 23. Simo Saikkonen, Matti Raumala, Opel Kadett EGSI:llä. Simo tulee tuolta Mikkelin urheiluautoilijoista. Tänään yleiskilpailussa 20. Tällä N-ryhmän autollaan. Minuutti 51 sekuntia voittajalle hävinneenä. Numerolla 26 Pertti Hamunen, Ilpo Paajanen, Audi 84. A-ryhmän auto. Pertti edustaa Helsingin urheiluautoilijoita. Varsin vauhdikasta EK1:llä, EK2:lla ja hieman vaikeuksia tuolla EK3:lla. Yleisö antaa siellä hyvin kannustavia ohjeita, mutta kuitenkin tämän ulosajon seurauksena pojille tuli keskeytys. Tämän parin numerolla 27 ajavan Seppo Hytösen ja Leo Karhun. Autona Toyota Starlet 1300. Pojat edustavat ST Mittistä. Tänään tuloksena yleiskilpailun 16 tila tällä A-ryhmän autollaan. Heidät erotti voittajasta minuutti ja 18 sekuntia. Escort RS 2000. Numerolla 30 kilpailijapari Reijo Heinänen, Hannu Valkeinen. Ja varsin vauhdikasta takavetoisen menoa on tämä tuloksena tänään paras takavetoinen. Ja yleiskilpailussa toisena. Samoin voitto F-ryhmässä ja pojat edustavat Saarijärven urheiluautoilijoita. Heidät erotti voittajasta ainoastaan 25 sekuntia. Ja näin siististi menee numerolla 31 Reijo Ojanen, Jorma Päri, autonaan Datsun 1600. Heidän seuransa on Keski-Karjalan urheiluautoilijat. Ja tällä F-ryhmän autolla tuloksena yleiskilpailun 23. sija. Ja 2 minuuttia 27 sekuntia voittajaa perässä. Numero 32, Raimo Lindén, Juha Tuominen, Ford Escort RS 2000. Ja näin siellä taiteellaan tuollainen hieman pitkäksi mennyt jarrutus, mutta poikien vauhti riitti kuitenkin tänään yleiskilpailun 7. sijaan, samoin F-ryhmässä 2. sijalle. Heidät erotti voittajasta vain 38 sekuntia. Esko Manninen, sinä toimit viestipäällikkönä tässä Kangasniemen rallispesiaalissa. Minkälaisia vaateita asettaa tämän päivän ralli viestimiehille? No joo, nyt viestihomma on tänä päivänä tässä meidän rallissa, rallispesiaalissa sellainen ensin, niin
suunnitellaan Ella-yhteys, joka on lähtö ja maali, ja sitten välillä on joka on niin kuin turvapuhelimena. Ja sitten toinen siinä on kun tämä lankayhteys, joka on joka 3 EK lähössä. Kolmas yhteys on esimerkiksi semmoinen tulospalvelua varten, se on niin kuin maalipäässä. Siellä on ykkösellä on NMT, kakkosella on linjapuhelin ja kolmosella on ARP-puhelin, josta saamme tarkat väliaikatiedot, mitä siellä tapahtuu. Näin olemme edenneet kilpailussa A-junioreihin. Numerolla 33 Veijo Liikanen, Vesa Liukkonen, Volkswagen Golf 17 GTI. A-ryhmän auto. Pojat edustavat Joutsan seudun urheiluautoilijoita. Tänään A-junioreiden 12.47 sekuntia voittajalle hävinneen. Ja nämä kuvammehan noilta pikataipaleilta tulevat erikoiskoe ykköseltä ja erikoiskoe kolmoselta kahden kameran verran. Parinaan Jorma Pennanen numerolla 34, autona Volkswagen Golf 17 GTI, A-ryhmän auto. Mikkelin urheiluautoilijoita edustavan parin sijoitus tänään A-junioreissa 16.50 sekuntia voittajalle perässä. Ja näillä erikoiskokeillahan oli varsin mukavat nimet. Erikoiskoe 1 oli säästölenkki, EK 2, pikaluottotaival ja EK 3, vekselikierre. Ja monen pojan taival varmaan päättyi tuohon vekselikierteeseen, niin kiemurainen tuo 3 oli. Siellä ulosajoja sattui aika paljon. Ja numerolla 35, Jori Hakkarainen, Kari Saloranta. Lada 2105. Pojat tulevat tuolta Tikkakoskelta edustaen Autoliitto Tikkakoskea tällä A-ryhmän ladallaan. Sijoitus tänään 28. minuutti 27 sekuntia eroitti heidät voittajasta. Ja punaiset vanteet vilkkuen siinä numerolla 36 Leena Härkönen, Reijo Viskari, Volkswagen Golf 17 GTI, Joutsan seudun urheiluautoilijoista tämä pari lähtöisin. Tänään A-junioreiden 30. 3 minuuttia 50 sekuntia eroitti heidät voittajasta. Jyväskylän lukkohuolto on ilmoittajana parilla numero 37, Erkki Haka, veli-Matti Kalavainen. Ja näin siitä kääntyi Volkswagen Golf 17 GTI A-ryhmän auto. He edustavat Jyväskylän urheiluautoilijoita. Sijoitus tänään A-junioreissa 15.49 sekuntia voittajaa perässä.
Mari Sahala, numerolla 39, parinaan Raija Pippuri. Opel Manta 2.0e, A-ryhmän auto. Ja Automikro on heidät ilmoittanut. He edustavat Kouvolan urheiluautoilijoita. Tänään A-junioreissa 9.41 sekuntia voittajasta. Mänttä 200-tiimi on ilmoittajana numerolla 41, veli-Matti Uotila, Päivikki Ylälyly. Volkswagen Golf 17 GTI, A-ryhmän auto. Ja tuonkin taivuttelun jälkeen eltisi A-junioreiden 20. tilaa, 57 sekuntia voittajalle jääneenä. Numerolla 42. Arto Manninen, Timo Manninen, Ford Escort 1600. Pojat ovat paikallista autourheiluväriä edustaen Autoliitto Kangasniemeä. Ja tällä F-ryhmän autollaan tänään A-junioreiden 5. 27 sekuntia voittajasta. Näin sieltä saapuu tämän päivän nopein P-ryhmäläinen, numerolla 43 ajava Tuomo Pietarinen, Erkki Kohvakka, Lada VFTS. Pojat edustavat Pieksämäen urheiluautoilijoita tänään A-junioreissa 10 ja 44 sekuntia voittajasta. Tämä erikoiskoe ykkönenhän oli 7,4 kilometriä pitkä, EK2 3,9 kilometriä ja EK3 10,4 kilometriä, joten yhteispituus näillä erikoiskokeilla oli 21,7 kilometriä. Ja numerolla 44. Ossi Long, Paavo Koistinen, Ford Escort 1600, F-ryhmän auto. Varsin vauhdikasta takavetoista menoa siinä. Tuloksena tänään A-junioreiden toinen tilaa. Ainoastaan 17 sekuntia voittajasta. Ja pojat tulevat tuolta Mikkelistä edustaen Mikkelin urheiluautoilijoita. Juha-Matti Nurmi, Pia Elokangas, numerolla 47, Fiat 127 autollaan. Mänttä 200 tiimi on heidät ilmoittanut. He edustavat Autoliitto Mänttää. Ja näin saapuu sillankaiteita hipoen numerolla 50, Jyrki Jokela, Kari Neulaniemi, Lada 1600. F-ryhmän auto. He tulevat myöskin Mäntästä. Autoliitto Mänttä on heidän seuransa. Tänään A-junioreissa 18. 56 sekuntia voittajalle hävinneenä. Autoilijoista Harri Raatikainen numerolla 51, parinaan Harri Ryyt, Ford Escort 1300, F-ryhmän auto.
Ja noin. Ja tuloksena tänään 19 tilaa 56 sekuntia voittajasta. Lada 1600. Timo Parkkonen, Pekka Malkki numerolla 52. Tänään A-junioreiden 21. 58 sekuntia voittajasta. Ja Timohan edustaa tuota Savonlinnan urheiluautoilijoita. Numero 53, Esko Peltonen, Timo Lahti, Ford Escort 1300, Mänttä 200 tiimi, heidän ilmoittajanaan, ja he edustavat Autoliitto Mänttää. Tällä F-ryhmän autolla tuloksena tänään A-junioreiden 26. tila, minuutti 25 sekuntia voittajasta. Erkin Kone on ilmoittanut tämän kilpailijaparin numero 54, Petri Kämppi, Karita Latvanen, F-ryhmän Ford Escort 1300. He edustavat Heinolan urheiluautoilijoita tänään A-junioreissa 24. minuutti ja 4 sekuntia voittajasta. Ja näin vauhdikkaasti meni numerolla 56 Juha Katajalehto, Hannu Hintikka, Ford Escort RS 2000. Ja sijoitus tänään varsin mukava, A-junioreiden kolmas, ainoastaan 19 sekuntia voittajasta. Numero 122, Pekka Niemi, Merja Niemi, Ford Escort 1600, Saarijärven urheiluautoilijoista. Tällä F-ryhmän autolla tänään A-junioreissa 23. 59 sekuntia voittajasta. Näyttävästi taiteilee numerolla 57 Rainer Vesiaho, Urpo Rasinkangas, Opel Ascona 400 ja tämä auto on B-ryhmän auto. Pojat tulevat tuolta Saarijärven urheiluautoilijoista, mutta heillekin kuitenkin keskeytys tuolla erikoiskoe kolmosella. Numerolla 58 Pentti Hytönen, Pekka Heikkinen, Pieksämäen urheiluautoilijoista, Ford Escort RS 2000. F-ryhmän auto, tuloksena tänään A-junioreiden 6. tila,
ja ainoastaan 31 sekuntia voittajasta. Pieksämäen urheiluautoilijoista tämä pari, numerolla 63 ajava Ari Lyyrä, Tuija Tarvainen, Ford Escort RS 2000, F-ryhmän auto, 22 sekuntia voittajasta ja tuloksena A-junioreiden neljäs tila. Näin vauhdikkaasti ei voi tulla kukaan muu kuin A-junioreiden voittaja, numerolla 64 ajava Pasi Pynnönen, Markku Valkonen, Ford Escort RS 2000. Heillä autonaan varsin vakuuttavasti F-ryhmän auto kulkikin tänään, heidän aikansa 12.35. Ja tällä ajalla he olisivat olleet yleisessäkin toisena. Varsin hieno suoritus pojilla. Numero 65, Tapio Vehkovuori, Mika Peltonen, Ford Escort RS 2000. Pojat tulevat Jämsästä, edustaen Jämsän seudun urheiluautoilijoita. Suhteellisen hyvä suoritus erikoiskoe ykkösellä, myöskin EK kakkosella. Mutta kuten kuvasta näkyy, EK3:lla pieniä vaikeuksia, hieman väärä ajolinja ja yleisö sai töitä. Mutta kilpailu jatkuu. Numero 66, Jarmo Pitkänen, Arto Heikkilä, Ford Escort RS 2000. Ja niin kuin väristä näkyy, pojilla on ilmoittajana Yellow Racing Team. Ja tällä keltaisella Escortillaan tänään A-junioreiden 14, 48 sekuntia voittajasta. Numero 67, Jouko Kärkkäinen, Jari Kauppinen, Opel Mantalla. Jouko edustaa Jyväskylän urheiluautoilijoita ja Jari tulee Tikkakoskelta, edustaen Autoliitto Tikkakoskia. Ja tästä piruetistakin huolimatta pojat olivat A-junioreiden 8 ja 38 sekuntia. Erotti heidät ainoastaan voittajasta, joten todella kova on menty EK ykkösellä, kakkosella ja ehkä tässä kolmosen loppupäässäkin. Numerolla 68, Jarmo Koho, Arto Lackström, Ford Escort RS 2000, F-ryhmän auto, tuloksena tänään A-junioreiden 29, minuutti 44 sekuntia voittajasta, ja pojat matkasivat tähän kilpailuun tuolta Heinolasta, edustaen Heinolan urheiluautoilijoita. Huomasin, että minä olen Uuraisilla ja Jyväskylässä.
Ja tähän lopuksi olemme koostaneet B-junioreiden 5 parasta. Ja siinä numerolla 83 Anssi Mäkinen, Marko Pynnönen, Joutsan seudun urheiluautoilijoista Ford Escort 1300-asella. Poikien sijoitus oli tänään B-junioreiden 5. 21 sekuntia eroitti heidät voittajasta. Numero 97. Tänään B-junioreiden 4. Pari Jukka Isojärvi, Olli Laukkarinen. Pojat edustavat Hankasalmen urheiluautoilijoita. Ja tämän hyvin hiekkaa kaapivan auton merkkihän on Toyota Starlet. Ja tosiaan tänään 4. ja ainoastaan 8 sekuntia voittajasta. Numero 114, Jarmo Kauppinen, Ossi Nieminen. Mäntän urheiluautoilijoista Ford Escort RS 2000. Ja 8 sekuntia myös voittajasta. Ja sijoitus tänään B-junioreiden 3. Numerolla 104 sijoittui tänään toiseksi pari Arto Pappila, Jari Auvinen, Ford Escort 1600-asella. Ja heidän aikansa oli 13.08. On Voltti. Kouvolasta parinaan Petri Siekkeli. Tänään numero 70 ja sijoitus 1. Eli ensimmäinen B-junioreissa. Tosin samalla ajalla kuin Arto Pappila ja tuo maakinen aikahan oli 13.08.